Varoitus. Video sisältää kauhua ja verta. Joten jos olet alle 10-vuotias, älä katso tätä videota. K10. Sisko, meneekö tuohon läheiseen metsään? Meneekö tuohon läheiseen metsään? Siellä on havaittu joku murhaaja. Onko se pelkuri? En. Mennään. Moi! Moi! Haluatteko te tulla meidän kanssa metsään? Joo. Joo, mennään vaan. Moi! Moi. Tuutteko te meidän kanssa tuohon läheiseen metsään? Okei, mennään vaan. Mennään. Mennään vaan. Kaveri, tuu jo! Rusetti! Tuu! Okei, se meni jo, hei. No, annetaan sen jäädä tonne. Joo. Nyt sitten Yellow. Yellowkin lähti. No ihan sama. Ne on ehkä vaan pelkureita. Mennään. Loserit! Luseri! Kuka? Sinä olet. Ai minä. Nyt Se. katosi. Sinä olet. Ai minä vai? Nyt se katosi. Ai minä vai? Tämä on helppoa. Au, au, au. Meille ei käy mitään. Ha ha ha. Meille ei käy mitään. Ha ha ha. Opi. Solmimaan. Ihan sama, mutta tapan nämä. Mihin se meni? Au. Häh? Häh? Mitä sä teit? Mitä sä teit jo? Sen minkä pitikin. Kamu. Au. Tossa se on. Nyt. Kuo. Le. Nyt. Au. Ei. Sattunut edes. Sä et tajua, miten satutetaan, mut kaverit. Me pidämme aina tämän hautapäivän mielessä. Miksi teille kävi näin?